ajellaan siis varovasti. Mutta minkälaista vauhtia? Kerropa se meille, Taikaradio. Jaha. Hei, täältähän tulee meille liikennemerkkiäkin kertomaan. Ajellaan ensin tosi varovasti. Mennään 20. Joo. Hypätään oman auton kyytiin. Pistetään turvavyö kiinni. Kliks. Käynnistetään moottori. Ajellaan tosi varovasti. Kaikki kyydissä. Hyvä. Autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Suoraa tietä ja mäkiä on matkan varrella. Pois mummot ja vaarit alta, tie näyttää kapealta. No mittari näyttää 20, jarrut on epäkunnossa. Meidän autossa oli jarrut epäkunnossa. Jani, anna meille uusi auto. Joo, istu taas oikein alas, niin saadaan kunnon turvallinen kyyti. Mennään 40. Autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Suoraa tietä ja mäkiä on matkan varrella. Pois mummot ja vaarit alta, tie näyttää kapealta. Mittari näyttää 40, jarrut on epäkunnossa. Voi ei, tässäkin autossa oli jarrut epäkunnossa. Uusi auto, Jani. Hei, mennään sen vaikka 80. No niin, autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallislasti. Suoraa tietä ja mäkiä matkan varrella. Pois mummot ja vaarit alta, tie näyttää kapealta. No mittari näyttää 80, jarrut on epäkunnossa. Tässäkin oli jarrut epäkunnossa. Jani, nyt vähän parempi auto. Ei kai me mennään oikein ralliautoon. Hups, pistetään oikein turvavyöt molemmin päin kiinni. Kypärä päähän. Pitäkääs ratistakin. Hei, se on menoon. Autolla ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Suoraa tietä ja mäkiä on matkan varrella. Pois mummot ja vaarin alta, tie näyttää kapealta. No mittari näyttää 200, jarrut on epäkunnossa. Ei, onneksi me päästiin turvallisesti perille. Nyt oli vähän rikkinäisiä autoja niin paljon, että nyt lähdetään kulkemaan kävelle. Joo. Oli muuten vauhtia.